Morjesta. Pitkästä aikaa tässä videota tällä kertaa suomeksi, koska englantilaisia videoita on internetissä ihan nokko. Tota, ne, ketkä on joutunut ottamaan selkoa reititystauluista, joissa on jotain 50-100 entryä, olen yksi niistä, niin tietävät sen, kuinka vaikeita niitä on välillä lukea. Uusien reittien lisääminen on sinänsä todella helppoa, eli sä pystyt vaan hitsi. Nyt otetaan tonne yhteyttä, nyt se lähtee väärästä gatewaysta, niin lisätään nyt uusi reitti vaikka 32 maskilla tai jotain, tai se verkko siihen. Mutta tavallaan toi korjaa sen ongelman siinä hetkessä, mutta mitä sitten, kun sä oot joka kerta tehnyt noin ja sulla on joku 120 reittiä siellä 32 maskilla, öö, jonka jälkeen sitä reitystaulusta tulee todella vaikeasti ylläpidettävä. Sitten meillä on ongelma. Eli mä oon huomannut tämän, ja mä oon nyt tehnyt työkalusta varten, joka vähän helpottaa tässä. Eli mun mielestä IP-route ja IPL, IPA-komennot on todella niin kuin hyviä, mutta monesti mä toivoisin sen, että ne antaisi myös jonkinlaisen hierarkian, että hei, että esimerkki, meillä on default-reitti, sen alla on vaikka reitti 24 maskilla, sen alla on reitti vaikka 32 maskilla, että hei, että tämä reitti, minkä sä juuri lisäsit, niin sun ei välttämättä pitäisi lisätä tätä sen takia, koska tämä on jo default gatewayn tavallaan reviirillä. Eli tämä ei muokkaa tätä toiminnallisuutta millään tavalla, vaikka sä lisäät tämän tarkemman reitin, niin ehkä sun ei kannata sitä lisätä. Eli jonkunlainen hierarkia, että hei, täällä on default, tässä on vaikka 22 maskilla, tässä on 24 maskilla, tuolla on 32 maskilla. Eli tämmöistä mä toivoisin, ja sitä varten mä oon myös tehnyt työkalun. Eli nyt mä oon Macillä ja mä pyrin tekemään tämän niin kuin Linuxille ja Macillä jo yhtä tuettua IP-komentoa, mitä Linuxilla. Niin mä luen nämä reitit ja linkit, mitä mä myöhemmin näytän niin Filusta. Joten katsotaanpa esimerkkireittejä. Eli tässä meillä on esimerkkireittejä, mitä tulisi siitä, kun sä ajat IPR-komennon jollain pannulla esimerkiksi. Meillä on täällä yhteensä neljä default-reittiä. Tämä niin kuin huomaa heti, että tämä nyt ei ole niin kuin hirveän hyvä tilanne ja miksi täällä on kaksi samaa reittiä. Öö, Virheitä tapahtuu, kun sulla on 120 reittiä jollain legacy-pannulla, mitä sä et ole, minkä ylläpitoon sä et ole hirveästi voinut vaikuttaa. Sitten meillä on täällä neljä reittiä, mitkä on niin sanotusti tarkempia. Eli meillä on täällä 22 maskilla, 24 maskilla, 32 maskilla ja tämä on myös 32 maskilla, vaikka sitä ei määritetä, koska jos sitä ei ole määritetty, niin se on defaultina 32. Sitten meillä on täällä kaksi default-reittiä, mistä toinen menee main reititystauluun ja toinen taas menee reititystauluun numerolla 200. Eli kun Linuxilla voit myös määrittää monta eri reititystaulua, koska policy-based routing on juttu. Tämä myös vaikeuttaa reititystaulujen ylläpitoa huomattavasti, koska nyt sun ei enää tarvitse välittää yhdestä reititystaulusta, vaan sun pitää välittää monesta eri reititystaulusta. Niin tämä on tavallaan vaikea luettavaa. Tässä mulla pitäisi alkaa niinku miettiä, että okei, via 10.2.1, okei, joo, joo, okei, niin, tämmöistä. Tota, mutta tämä työkalu tekee sen puolesta. Eli on täällä make route,
Eli se ottaa ton äskeisen, tehdäänpä näin, test routes, ja sitten mennään vielä tonne, ajetaan toi uudestaan. Eli mietitään tätä, että meillä on nyt nämä reitit täällä. Meidän pitää saada selkoa noista, että ei hitto, onko joku noista turhia. Niin tämä työkalu sanoo sen puolesta, se laittaa ne myös hierarkiaan. Elikkäs meillä on täällä default-reitti, metric 300, koska se myös otetaan Linux-kernelin toimesta huomioon, kun valitaan reittejä. Sitten meillä on sen alla on tämmöinen reitti, metric 299, jonka alla on tämä duplikaattireitti, mistä äsken puhuttiin. Ja täällä on tämmöiset nuolet, jotka osoittaa tähän reittiin, mikä on niin kuin indikaatio, että hei, tämä on duplikaattireitti, tämä kannattaisi poistaa. Se on merkattu näillä nuolilla ja niin poispäin. Sitten sen alla on taas vähiten tarkka reitti, eli niin kuin miten reitit valitaan. Tässä on 22 maskilla reitti, eli se on niin kuin seuraavaksi laajin reitti. Sen alla on taas 24 maskilla reitti, mikä on taas tarkempi kuin 22 maskilla, joten se menee sen alapuolelle. Sen jälkeen meillä on reitti 32 maskilla, mikä on tarkin mahdollinen reitti, mitä sulla voi olla IPv4 reitissä. Sitten sulla on toinen reitti 32 maskilla, mikä on yhtä tarkka kuin tämä reitti. Joten tässä on taas noin nuolet sanomassa, että hei, tämä on duplikaattireitti. Ja tässä semmoinen huomio myös, että nämä identtiset reitit on samalla tasolla, kun taas nämä reitit, jotka kuuluu toisen reitin alapuolelle niin sanotusti, on sisennetty enemmän tuonne niin kuin keskelle päin. Eli sama juttu täällä, kaksi identtistä default routea, niin toinen on samalla tasolla kuin toi, että se ei mene sitä ei sisennetä ton alle. Sitten kansko muistellaan, että täällä oli tämä default reitti, reititystaulun 200, niin tämähän ei, tämä on niin kuin eristettynä tuosta main reititystaulusta, joten sille tehdään tänne oma puu. Ja täällä nyt oli vain yksi entry taulua 200 varten, joten tässä outputissa on myös yksi reitti, mutta se merkataan tälleen taulun niin kuin nimi, kaksoispiste ja sitten ne reitit, mitkä kuuluu sinne. Eli tämä myös huomioi nuo eri taulut, koska on itsellä ollut myös niitä juttuja, että on monta kymmentä eri taulua ja sitten se on vähän vaikea ylläpitää, mutta tämä vähän helpottaa siinä. Sitten mä oon kanssa tehnyt tähän semmoisen jutun, että vaihtoehtoisesti tämän voi myös tulostaa puuna, eli varmasti kaikille tuttu tree-komento. Näyttää tältä. Eli sama idea. Tykkään itse, koska omasta mielestä vähän mukavempi. Tämä viestittää sen hierarkian vähän selkeämmin omasta mielestä. Sama idea, mitä äsken selitettynä, ja täällä merkataan nämä duplikaatit tällä tavalla. Eli nuolia, duplikaateja ja niin poispäin. Mutta joo, täysin sama juttu, mutta tämä on tällä kertaa puuna. Sitten nyt ollaan käyty reititystaulut läpi, tai siis niin tämä reititystaulu-ominaisuus tästä, niin seuraava on se, että IP-link-komento tai IPA. Eri verkkokorteille sä voit myös määrittää bondeja, eli toisin sanottuna, jos sä esimerkiksi haluat, että verkkokortit on kahdennettu, niin sä voit laittaa kaksi verkkokorttia yhden bondin alle ja sitten se toimii tavallaan, sitä käytetään vähän niin kuin Linux-kernerin mielestä yhtenä verkkokorttina, vaikka se on todellisuudessa kaksi. Anyway,
Jos ette tiedä mikä Bondi on, niin siitä on hyvää dokumentaatiota netissä, mutta se ongelma, minkä mä oon huomannut Bondeihin liittyen, niin silloin kun ne alkaa menemään monimutkaiseksi, silloin kun niitä saattaa olla jonkun verran ja niin poispäin, niin se on vähän sekavaa nähdä, että mikä on minkäkin slave, mikä on minkäkin masteri, silleen, no otetaan esimerkki link output tästä. Jälleen kerran luen nämä filusta, mutta nämä voi myös todellisuudessa ottaa siitä oikeasta outputista. Mulla on vaan tuolla tämmöinen test flag, joka lukee ne filusta. Eli tässä on esimerkki link outputti. IP-link, IP-väli L, yms, IP-väli link, väli show, yms. Eli meillä on tuolla loopback, verkkokortti, bondi ja sitten on myös toinen bondi. Tässä näytetään sitä rekursiivisuutta, että jos olet oikein epäonnikas, niin joudut ylläpitämään järjestelmää, missä on tavallaan bondin sleivinä. Eli tuommoinen niin kuin painajainen. Mutta joo, normaalisti kun ajetaan IP-linkkiä, niin katsotaan vaan näitä, okei, täällä on tämmöistä, okei, täällä on jotain bondeja. Okei, no kukahan tämän jäsen on? Okei, no katsotaanpa bond. Okei, master bond code. Okei, joo, eli bond 0 on bond codin slave. No niin, eli nyt on bond 0. Okei, katsotaanpa. Täällä on master flagi asetettuna, joten tää on myös joku masteri, selvä. No niin, no katsotaan emp0s5. Okei, master bond 0. Ja sitten niin pitää päässä tavallaan muodostaa se, että okei, tai no ei välttämättä päässä kirjoittaa johonkin, mutta siis ei ideaali. Okei, bond code. Okei, sen slavin on bond 0. Okei, sen slavin on emp0s5. Ei ideaali omasta mielestä. Ja siis semmoisena täydennyksenä, että tiedostan kyllä, että on NMC eli työkaluja, mitkä tekee tästä helpompaa. Tässä NMC eli niin flageja ja tämmöistä. Ja on myös IP-Link Show, johon sä voit asettaa sen masteria, että se näyttää sen niin kuin kaikki ne rivit, missä tietty vaikka bondi on masterina. Mutta entä sitten, niin kuin, tai siis tavallaan, jos mä mietin tota hommaa, niin sehän on niin kuin tietynlainen hierarkia. Sulla on niin kuin tämmöinen masteri, jonka alla on tavallaan kaksi slavea, sehän on niin kuin hierarkia. Niin mun mielestä se outputti pitäisi myös vähän niin kuin signaloida se paremmin, että se on semmoinen hierarkia. Puu esimerkiksi. Eli mietitään, jos sulla olisi vaikka bond code, sä laitat, okei, IP-link show master bond code, sä näet sen bond codein slaveit. Mutta entä jos sillä bondilla on taas oma bondi ja se bondi on tämän bondin slave? Ymmärrätte ongelman. Joten mulla on tätäkin varten komento tehty tänne. Make link. Tämä tekee just sen, mitä mä sanoin, eli se vaan laittaa ne hierarkiaan. Eli meillä on täällä loopback, sillä ei ole mitään alla. Mutta sitten taas meillä on täällä tämä bond code, mikä on niinku mastereiden masteri tässä tilanteessa. Bond code, bond 0, emp 0s5. Eli bond codein slavinä bond 0 slavinä emp 0s5. Ja jälleen kerran tässä on vain 4 riviä, mutta entäs tässäkin olisi joku 50? Helpottaa huomattavasti. Öö, mikä mun mielestä tässä on myös, niin kuin pitää ottaa huomioon ja on ihan siisti juttu, on se, että vaikka tämä on laitettu hierarkiaan sisennyksillä ja puulla seuraavassa esimerkissä, niin tämä rivi pysyy identtisenä siihen, mitä se on IP-linkissä, ja sama oli myös reititystauluissa. Sen lisäksi tämä myös näyttää sen linjan siitä IP-link-komennosta, missä tämä oli. Tässä nyt nämä linjat on vähän
väärin, koska mä oon itse laittanut ne ja poistanut sieltä välistä juttuja, mutta esimerkiksi jos mietitään nyt tuota loopbackia, niin se oli ensimmäinen linkki siinä outputissa, että siinä oli yksi. Eli mun mielestä tämä on myös hyvä, että se pysyy, tavallaan siinä ei lähde se konteksti, vaikka tämä laitetaan hierarkiaan, mikä on mun mielestä ihan jees. Mietitään tilanne, että jos tämä sama hierarkia muodostettaisiin, mutta pelkästään näiden bondeen nimet ja interfaceen nimet, verkkokortteja, jos nyt suomeksi koetaan puhua, laitettaisiin tähän, niin sitten sulla ei olisi tavallaan mitään näitä muita informaatioita tässä. Mikä on MTU-arvo, tiedätkö, niin kuin Mäkki, YMS. Niin tässä on IP-Link Show, mutta sitten taas niin kuin äskeisessä reititystauluesimerkissä, niin on Linktree, joka tekee täysin saman toiminnallisuuden, mutta muodostaa puun siitä. Eli tämmöisiä ongelmia mä oon tässä koittanut ratkoa. Olen huomannut, että näissä työkaluissa on vielä parannettavaa. Öö, jos joku on tietoinen tavallaan siitä, että onko nämä ongelmat jo ratkottu, tavallaan mustalta ruudulta varmasti on joku GUI, mutta se tavallaan ei välttämättä ratkaise samaa ongelmaa kuin näitä joka tapauksessa mustalta ruudulta yleensä niin kuin muokataan. Niin sanokaa mulle, koska tarkoitus ei ole ratkoa jotain ongelmaa uudestaan, jos se on jo ratkottu, vaan mä huomasin, että mä en ainakaan itse ole tietoinen näistä toiminnallisuuksista, joten mä päätin luoda sen. Sitten vielä semmonen juttu, minkä mä sanon tähän loppuun, niin kun mä ajan tässä tämän Makefilen sisällä olevan komennon, niin tässä näkyy se komento, mitä se ajaa. Gouran piste, minkä voi vaan replaceata sillä binäärin nimellä. Ja sitten siinä on tämä IP-komento. Eli yksi tärkeä asia mulle oli, kun mä rakensin tätä työkalua ja tuun rakentamaan, on se, että mä tiedän, että niin kun, ihmisille IP-komennot on nykyään tuttuja, ja mä en halua, että he menettävät sen lihasmuistin ja sen niin kun, informaation vaan sillä, että he käyttävät tätä mun työkalua. Joten tähän tulee toimimaan samat IP-komennot, mutta ainut ero siihen IP-komentoon on se, että sä painat Ctrl-A, hyppäät komennon alkuun ja kirjoitat siihen tämän binäärin nimen. Niin sen pitäisi osata antaa, niin kuin, tehdä asioita sillä komennolla. Tai sitten jos se komento ei ole tuettu, koska esim. IPkin on niin kuin, valtava binääri, jossa on paljon toiminnallisuuksia, niin sitten se sanoo, että hei, että tämä komento ei ole vielä tuettuna, mutta nämä on. Mutta joo, ehkä vielä semmoinen viimeinen juttu ennen kuin mä lopetan tämän videon, niin yksi jatkokehitysjuttu, mitä mä haluaisin tähän saada vielä tehtyä, ja ideoita otetaan tietenkin vastaan, koska ehkä mä en ole vaan miettinyt vielä jotain juttua, minkä mä haluan tähän, on se, että silloin kun vaikka debugataan sitä, että okei, että meneekö tämä väärää gatewaytä johonkin IP:seen, kun katsotaan jotain liikennettä, niin yleensä ainakin itse olen käyttänyt IPR-get-komentoa, mikä siis käytännössä näyttää sen gatewayn, minkä Linux-kernel valitsee jollekin IP:lle, niin kuin mitä reittiä kautta me mennään tuonne IP:seen. Mutta mun mielestä siihen olisi kiva saada joku verbose-flagi, ellei ole jo, en ole tietoinen, mikä tavallaan näyttää sen, että okei, nyt me mennään tätä gatewaytä pitkin tonne IP:seen, mutta jos tätä gatewaytä ei olisi olemassa, niin mitä me sitten valittaisiin? Mun mielestä toi olisi todella hyödyllinen. Öö, ja siinä olisi mukava myös nähdä se samanlainen hierarkia, että hei, tämän reitin perusteella me nyt valittiin tämä gateway. Jos tätä reittiä ei ole olemassa, niin me valittaisiin toi reitti.
mikä on niin kuin sen fallback. Mielestäni tuommoinen informaatio olisi todella hyödyllistä. Ja lisäksi, mä en ole ihan varma, mutta siis, että onko tähän jotain omaa flagia, mutta IPR-ketillä, kun sä katsot johonkin IPCn niin kuin gatewayn, niin jos sulla on eri reititystauluja, niin se ei tavallaan huomioi niitä. Tähän voi olla, että sä voit määrittää jonkun table-väli jotain parametrin, mutta vakiona se käyttää main-reititystaulua. Ja se on ongelmallista ympäristöissä, missä käytetään policy-based routingia, eli ö, monta reititystauluja tavallaan logiikkaa esimerkiksi source IPn perusteella siihen, että mitä reititystaulua käytetään sen paketin reitittämiseen. Se olisi mun mielestä todella hyödyllinen ominaisuus. Ja sitä mä oikeastaan haluankin seuraavaksi alkaa kehittämään tähän työkaluun. Mutta joo, ehkä riittävästi nyt jäppäämistä. Mukavaa juhannusta kaikille, ottakaa rauhallisesti ja niin poispäin. Yes.